Tervetuloa uuteen videoon. Ollaan Hämeenlinnan uusimmalla radalla Kantolassa. Käytiin täällä jo talvella vähän kuvailemassa muutamia väyliä. Meikäläinen ei ole heittänyt heittoa täällä, mutta siellä kameran takana oleva ukko on heittänyt yhden kierroksen. Tämän päivän agendana olisi niin kuin rataesittely plus ensimmäinen tuloskierros, tai siis tuloskierros ylipäätään siihen samaan syssyyn, niin katsotaan vähän, että minkälaista tulosta täällä oikein pystyy tekemään. Veikkaan, että aika paljon plussaa voi tulla. Tuossa pikasen gallupin tuloksena oli, että +3 olisi tällä hetkellä rataennätys. Ratahan siis aukes eilenkö? Eilen. Eilen aukes rata. Tai siis aukes korit ja tiittuli paikalle, niin heti täällä on porukkaa. Ja viikon päästä sitten on, tai siis viikonloppuna on ensimmäinen avajaiskisa. En tiedä, ehtiikö video siihen mennessä jo ulos. No niin tai näin. Nyt ollaan täällä, pelataan tuloskierros ja katsotaan mitä tästä tulee. Eli väylä 1, 89 metriä alamäkeä. Se on saariväylä. Siinä on saaren ulkopuolella on hazard-alue. Löytyy myös OP-aluettakin tuolta vähän kauempaa, mutta hazardilta on jatko, jos ei saareen käytännössä. Niin nyt täytyy asettaa tavoitteet. Paljon sä pelaat tänne? Nolla. Nolla. Mä pelaan -5. -5? Et todellakaan pelaa. -5 on jo pelata. Nolla on jo se on tonnin kies. Se on varmaan tonttu. Ei riitä vielä lapa mintulla, niin otetaan kuuki. Menee muuten pitkäksi. Vai meneekö pönttu? No ei, sehän oli ihan hyvä. Pirdietä korttiin. Milli. Kuvaukset taas minttiä. Minttiä. Tää on niin foreväylä, että jopa mä heitän foren. Toki päkkärilläkin pääsee, mutta tuossa on tuo koivu vähän edessä. Oho. Helppo kolmonen, mutta hazardissa. Saari näytti. Hazardi kolmonen. Niin, saari näytti ehkä vähän pienemmältä tuolta ylhäältä, mutta onhan tää nyt ihan reippaan kokonen. Väylä numero 2, 125 metriä, tiukka käpi tässä heti alussa, tai tiukka ja tiukka, ja OP:ta sitten molemmilla puolilla. Periaatteessa voi vähän toi vesistökin tulla peliin tuossa oikealla, se on tuommoista aika pehmosta kaislaa, että sieltä varmaan jalka menee läpi. Eli vaatii semmoisen aika hyvän napakan pilliheiton todennäköisesti fairwaylla. Ja mä heitän varmaan ihan tiistaan se pannu. Niin. Se on ihan ylivakkaa. Joo. Ei tainnut mennä auttiin. No ei se auttiin asti mennyt. Itsellähän Kore Saltilla alivakkaita tiistaan se pannu. Oot ottanut muuten uuden. No ei sekä ihan hyvä ollut, mutta paari. Toinen heitti fairwaytä ja toinen heitti distansepannua. Ja kiekot löytyy täältä näin. Ja linjaa on. Ei ole. Monta linjaa. No vähän jäi tommonen testeri vielä. Ja yläpeltiin laitto. Jep. Tuleeko tuplabogi? Teet semeraadit. No ei nyt sentään. No niin, tässä on sitten päällä 3, par 4, 190 metriä. Tuommoinen 115 varmaan tarvii avauksella sviittiin. Sen jälkeen on niinku forepeli varmaan se. Aika kapeet autit ja
menee niin kuin järven rantaan sitten kaartuu. Varmaan yksi vaikeimmista, luulen. Liikaa vasuria. Liian lyhyt. Väärästä käpistä. Samaa mestaa. Ei ollut hyvä. Vaikea kakkosheitto. Eli täältä niemen kärjestä löytyy kori. Ja forella olisi varmaan paras lähestyä tuolta. Hyödynnetään tuommoinen aukko, mikä on tuo mettässä. Auti yli koko matka. Käytännössä oltiin samassa paikkaa Laurin kanssa, niin kyllä tuo aukko on aika tiukka ja autin yli koko matkaa. Ja väylähän menee tuolta. Siinä oli vähän noin puut tolleen, niin mä vedin autin päältä tohon rakoon. Oli kova. Et mä tunnen rajani ja mä seiftaan. Joo. Ei oo kovin montaa metriä inee tossa. No niin, tehdäänkö tästä vielä paari? No testeri. Testeri. Helppo paari. Jäi nyt kyllä yhden jälkeen. Niin jäi, niin. Mutta mulla olikin paari tulos. Tavoitteena sulla oli pakkastulos. Ai mitä? Jäi jälkeen vai? No niin, no mut mä en oo putannut tänään yhden ainutta putin. Seli. Väylä numero 4. 102 metriä. Suora väylä. Ei niin kovin tiukka pilli, mutta täytyy siihen kuitenkin osua. Ehkä lievä ylämäki, niin voi joutua vähän pidemmän heittämään kuin tuon 102. Että varmaan semmoinen 110 heitto, niin ollaan varmaan aika lähellä. Semmoinen örli. En mä osaa enää heittää kiekko. Matala. Pitkää putia. Matala ryökäle. Yritin pentti. Oli kuvaus varmaan hyvä. Yli. Noniin. Neloselta vitoselle on vähän pidempi siirtymä. Käveltiin tänne peränurkkaan, etuisin peränurkkaan. Hyttysiin muuten kannattaa sitten varautua. Täällä on aika paljon niitä. Tää on tämmönen par 4, vähän vajaa 200 metriä. Ja tommonen 110 pitäisi saada alkuun, joka vähän feidaa vasemmalle oikean käden päkkärillä. Sen jälkeen fore flexi on sitten se peli, jotta pääsee korille. Vaikee. Kameramies näytti just äsken tältä täällä. Troubleshooting. Troubleshooting. Pelataan Foreantsaton. Se oli hyvä. En olisi näköjään pitänyt tulla tuohon oikeaan reunaan. Näköjään vähän haiskahtaa pokille nyt. Ilman sitä olisi mennyt.
milli. Siellä pääsee paaria kokeilemaan. Joo. Kakkosringistä. Mitä? Miten se meni yli? Päällä 6, par 5, 232 metriä. Niin kuin näette, tässä alussa menee johonkin 125 asti. Autti tuossa heti oikealla. Ja ei ole mikään kovin leveän näköinen fairway, että saa kyllä aika hyvän avauksen laittaa, jos mielii niin kuin sviittiin päästä. Mutta parvitaseksi vähän lyhyt kuin. Parvitaseksi ehkä vähän lyhkänen, mutta on sitten sen verran ahdas, että kyllä se siitä tulee heittoja kyllä korttiin ja lopussa vielä pari puuta tuolla koivua randomisti ennen kori. Joo, peruspelikirja tuohon väylään neppasu. Riittävä. Metri sisään. Kinessä siis oli. Metsään. Sanny Sooda ja samaan mestaan tulee. Taas, mutta tästä pystyy ehkä jotain tekemään. Metsään menee. Noin. Ja sitten laitetaan mukille. Rotty popcorn. Kakkosrinki. En tiedä mitkä. Kurina vaan kuuluu. Tää on niinku gimi. Yläpelti. Vähän on kovia kutteja. Kakkonen menee aina. Mitä paari? Paari save. Niin, väylä 7, par 4, noin 180 metriä. Siinä on välissä jossain 80 metrin kohdalla on tommonen autti lampare. Ja vasemmalla sitten koko matkan vesi on auttia, mut sinne ei todennäköisesti päädy, kun siinä on niin tiheä risukko edessä ennen sitä ojaa. On hyvä. Täydellisessä sviitissä. Sitten mennään pitkälle. No ei mennä pitkälle, mutta mennään näköjään metsä. 70 korille. Aiku lipsat. Tässä nyt oikeastaan ainoa peli on vaan pelata tähän tämmönen nepukka ja heittää toinen nepukka ton. Niin, 110 tähän. No, ei se tarvi tähän tulla. On täällä tilaa täälläkin. No joo. Pari nepukkaa. No sen parempaa ei nyt saa. Ei, kun osu siihen oksaan. Pari korttia. Väylä numero 8. Heti alkuun tämmönen käpi. Väylällä mittaa 127 metriä. Aukeeta tuossa välissä ja sitten tulee taas tommonen pieni sisentymä. Ja kori on sitten siellä vähän vasurissa perällä. Ja jos menee pitkäksi, niin siellä on sitten semmonen krokotiililampi. No tämmönen tää heitto. Kaveri tuli vähän etukulmaan.
vähän etukulmaan nyt. Ouch. Joo. Eipä oikein rakoja ollut. Haiskahtaa pokille. Tekemätön paikka ja silleen. Tultiin nyt tähän ysiväylälle pienen siirtymän jälkeen 107 metriä. Vähän ässäten saa mennä tuonne korille ja autti on vasemmalla noin 80 metriä saakka. Ja oikealla on sitten pusikkoa. No ei mennyt autti. Jäi se antsa pois. Jäi se antsa kyllä himaa. Molemmat heitti samanlaisen. Täällä on aika monta tämmöstä heitä fairway vähän vasemman kautta. Niin on. Pienellä antsalla kautta suorana. Miksi sä heität tänne mörriä aina kun mä sit seuraan tohon viereen? No niinpä. Mun fore ants. Lopputulos oli sen vähän mitä mä odotinkin. Jep. Noin, kato, easy pirtiä. Ei mennyt. Laittaako hän 14,25 metrisen putin? No laittaahan se. Joo, etuisi tosiaan nyt pelailtu. Ollaan molemmat plus yksi, eikö vaan? Joo. Joo. Ei tänään ihan nyt kulkenut, mutta huomenna pelaillaan sitten takaysi, alkaa kello oleen sen verran, että täytyy jättää huomiselle toi taka. Mietteitä vähän radasta. Hyttysiä oli erittäin paljon. Mä oon ihan puremilla. Hyttysmyrkkyä saa olla. Ja ostakaa suomalaista hyttysmyrkkyä, koska just tuolta Skellefteästä tulleena, niin ostin sieltä ruotsalaista hyttysmyrkkyä ja se ei näyttänyt kovin hyvin täällä toimivan. Skellefteässä kyllä toimi oikein mainiosti, mutta täällä Suomenmaalla ei näköjään. Oli aika paljon pilliväyliä ja sai heittää aika monta väylää samalla kiekolla ja aika vähän ehkä toistoo toi alku, mutta kyllä se sitten tästä takaysillä vähän muuttuu. Ja fore ei ihan hirveästi päässyt pelaamaan tuossa etuysillä, mutta tuossa takaysillä sitten pääsee pelailemaan forekin. Tän, kyllä tuolla oli pari väylää, missä olisi ehkä voinut tai missä varmaan muuttuu itsellä. Joo, tommonen aika mettäne kuitenkin. Huomenna takaisin.